Sumerilaiset eläiminä! No mutta tähän on kohteliaisuus. Tuo oli yleisesti niinku kissaeläin. Mä oon aika tämmönen viekas. Mitä? Koalat on silleen melko passiivisia, mut sit ne välillä saattaa silleen hyökätä sun päälle. mä jotenkin ymmärrän ton. Se on tommonen raskas, äänekäs ja tosi turhamainen, mutta kuitenkin todella rakas myös. Okei. Okay. Ja me otettiin toi, koska no, eikö ne ole silleen vähän tyyneen ja rauhallisen, niin joskus tulee silleen kirkumaan jotain. Okei, mä oon niinku kala. No, tää on söpöä. Se on ihan selkeä meikäläinen kyllä. Joo, se on tonne karhu, kun sä oot vähän sunne kontio, joka laahustelee ympäriinsä. Sit vähän sunne iso ja sunne karvanen ja sunne.